Moi! Jag heter Henry. Jag börjar mitt sista år i gymnasiet på hösten. Jag och mina kompisar har precis börjat med våra sommarjobb. Jag tycker om att sommarjobba, för det ger mig ett bra tillfälle att bekanta mig med arbetslivet och olika typer av jobb. Jag är verkligen ivrig över mitt sommarjobb. Mina nya arbetskompisar verkar väldigt trevliga och hjälpsamma. Och min handledare Maria är nästan lika entusiastisk som jag över min sommarpraktik. Moi Maria, mitäs mä voin olla avuksi? Meillä on uusi kesätyöntekijä, Henri, ja haluan opettaa hänelle tarpeellisia työelämätaitoja kesän aikana, joiden avulla hän voi valmistautua siihen, kun aikana siirtyy työelämään. Mitä taitoja sinun mielestäsi hänelle olisi hyvä opettaa? Mä kannustaisin menemään erilaisiin tilanteisiin tosi rohkeasti, kokeilemaan erilaisia sosiaalisia tilanteita, erilaisia työtaitoja ja testaamaan sitä, mitä osaa. Ja ehdottamaan asioita, olematta ehkä turhan itsekriittinen. Mutta sitten kaikkein tärkeintä on myös kysyä palautetta kanssatyöntekijöiltä tai asiakkailta, että oppii sen, että mitä osaa ja missä voisi kehittyä. Totta! Entäpä ongelmanratkaisukyky? Pitäisikö sitäkin opettaa? Ehdottomasti. Ongelmanratkaisukykyä tarvii jokaisessa työssä, myös yrittäjän työssä. Ehkä siinä kannattaa miettiä sitä, että myös on aika kriittinen siinä ongelmanratkaisussa, eli ei lähde ehkä ensimmäisen ratkaisun kanssa, vaan myös kokeilee ja keskustelee muiden kanssa ja hakee siihen asiaan palautetta. En ollut tullut ajatelleeksi, että työntekijät ja yrittäjät tarvitsevat samoja taitoja. Ehdottomasti. Oikeastaan jokainenhan meistä on yrittäjä. Mietin nyt lääkäreitä, lakimiehiä, kukkakauppiaita tai jopa opiskelijoita. Jokaisenhan meidän täytyy pystyä tekemään päivittäin parhaamme ja pyrkiä löytämään uusia parannuksia ja toisaalta sitten tekemään myös ahkerasti töitä. Företagaranda handlar om ett tänkesätt. Det innebär att man ska kunna ta ansvar för sina uppgifter och våga ta risker. En företagsam inställning är nu för tiden en väldigt viktig sak i arbetslivet. Det förbättrar din produktivitet och dina möjligheter att utveckla din karriär i önskad riktning. En person med företagaranda är kreativ och vågar komma fram med nya idéer. Entreprenörskap förutsätter att man har god social kompetens, självförtroende och förmåga att tänka kritiskt och att fatta beslut. Det spelar ingen roll vad du gör. Det viktigaste är hur du gör det.